Blenderissä jokainen objekti tuodaan ja näytetään oletuksena Object Modessa. Object Modessa tätä oliota ei pysty muokkaamaan muuta kuin siirtelemällä ja muuttamalla väriä ja skaalaamalla sitä. Tavallaan sitä kuvaillaan kuten taloa, jolla on osoite ja koko ja väri. Mutta se, miten se on rakennettu, sitä ei pysty sanomaan tässä Object Modessa. Sarkain näppäimellä tai valitsemalla tästä Edit Mode pääsemme näkemään, miten tämä olio, tämä objekti on rakennettu. Ja jokainen mesh perustuu pisteistä, pisteiden välissä olevista viivoista, ja viivat sitten muodostavat pintoja. Ja näitä pystymme Edit Modessa muokkaamaan. Eli voimme valita pari pistettä oikealla hiirinäppäimellä ja vasemmalla siirrän näitä, valitsen kaksi muuta pistettä ja siirrän näitä. Ja tällä tavalla saan muutettua tämän perusmuodon siirtämällä näitä pisteitä. Kaikki muotoilut tehdään juuri tällä tavalla käyttäen hyväksi erilaisia työkaluja.